Moi kaikille. Ihana nähdä täällä näinkin paljon ihmisiä ja onneksi Avin korviin ei ole eksynyt tietoa tästä keikosta. Ihanaa päästä toteuttamaan tämä. Mun nimi on Aili Järvelä ja tässä on mun trio. Mulla on tänään täällä lavalla mun kanssa Matias Tyni ja Jaakko Murros. Ja te kuulette mun tekemiä biisejä. Osa julkaistuja ja osa julkaisemattomia. Tämä ensimmäinen biisi on juurikin sellainen, mitä ei vielä olla julkaistu missään. Ja sen nimi on Kesäyössä. Vapaana on, pystyn taas tuntemaan, enkä kuulemaan.